Mitä helkuttia? Yes! Ai on hirveä pöli! Mua sattuu kätä! Ei luikia tänne! Ei! Terve ja eipä hei, se on Sakkeplaystera taas ja tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Squadin pariin. Kyllä, tää on mun kanavan ensimmäinen Fortnite Squadin video. Oon mä livesti, missä pelannut Squadia, mutta normivideolla en. Tosiaan täällä on perinteisesti Veikko ja Jonsku mukana, sitten täällä on myös Kapsulainen, eli ihan vaan Kapsu. Se on tosiaan mun katsoja. Mutta mä oon nähnyt livestreamissä, se on yksi mun kanavan moderaattoreista. Tässä Fortnite-videossa me tehdään Skybase pitkästä aikaa. Mä oon tehnyt mun varmaan aikaisemman Skybase joskus, varmaan chapter 2 joskus, chapter 2 loppupuolella. Ei oo tullut tehtyä, koska se on vähän kuollut juttu toi Skybasein tekeminen. Tai ainakin niin luulis. Mä oon meinannut viimeisen kuukauden aikana nähnyt kaksi tyyppiä, niinku kahdet viholliset, jotka on tehnyt Skybase. Kun mulla on joku vuoden tauko sitten, mä en nähnyt ikinä kenenkään tekemään Skybase. Kai tää Skybase on tullut pikkuhiljaa tanteeksi niinku tavaksi taas ihmiset, että ihmiset alkaa tehdä tätä. Ainakin näin OK Fortnitein kunniaksi. Mutta tosiaan joo, lännetään tosiaan Wailing Woodsiin, koska sieltä saa tosi paljon puuta ja luultavasti myös aika paljon kiveä. Se mennään siitä vaikka tonne riskiriilessiin. Itse asiassa tomatotempelistä pitää saada ehkä ostoskärryt, koska me mennään ostoskärryllä sinne ylös, jotta ei kuolla foldamakea. Rifti on semmonen yksi asia myös, mikä voitaisiin ottaa. Mut joo, mennään Wailing Woodsista tomatotempeleen, josta mennään riskiriilessiin kerran metallia, ja sitten aloitetaan tehdä toi Skybase. Eli joo, se on meidän plääni. Saa nähdä miten tää menee, mä toivon, että kukaan ei tule vaan sinä heti pilaamaan sitä kaikkea, koska mä just luin tossa, olisiko ollut eilen illalla Twitteristä, että Fortnitein epäkirjoitettuja sääntöjä on se, että Skybasea ei saa pudottaa. Mä just tässä eilisessä livestreamissä pudotettiin Skybasea muistaakseni, oliko se eilinen livestreami? Tais olla. Mutta joo. Onko se sääntö? Siis on joku epäkirjoitettu sääntö, että Skybase ei saisi tuhota alas, jos tyypit on tehnyt sen, mutta jos mä menen. Olisiko sillä, että mä landaan vaikka riskiin joku munkaa tänne, sit kaksi menee tonne, koska ei tuo riitä luuttia kaikille. No. Tehkää nyt vaikka sillä lailla. On tulo riski. No, ette kuole. Sen riskin saattaa mennä porukkaan, kun se pussi meni ihan vierestä ja se on vähän suostumpi paikka. Veikko on tryhardi, kyllä se pärjää. No. Tosiaan tämä Skybase-taktiikka ei välttämättä toimi nyt niin hyvin kuin mitä yleensä, koska tässä pelissä on tällä hetkellä ihan sikaharvinaisia sniperit. Siis bolt action sniperi. Mä oon nähnyt sen kolme kertaa. Mä oon pelannut 13 tuntia tätä seasonia. Että boltti on ihan sikaharvinainen. Hunting Rifle on vähän yleisempi ja semi-autosniperi on, no sekin aika harvinainen, mutta se ainakin jonkin verran löytää. Et sniper on semmonen niinku paras se Skybase niinku taktiikka, koska et sä oikein näe niitä vihollisia sieltä korkeata taivalta muuta. Okei, mä oon sitäkin alkanut farmaa tätä puuta tästä vähän. Mä löysin grenade launcheri. Se voi olla aika hyvä. Eihän ne granatitilla jähdä ennen kuin ne on osunut maahan vai? Mä en oo hitekin varma. Mun mielestä mitä Sakka sanoo. Mä luulen, että Wailing Woodsissa olisi kiviä, mutta ei täällä oo oikeastaan kiviä missä. We are fucked up. Koska ei pelkkä maksimi puu ja metallille ei välttämättä riitä. No mulla on aika paljon raksoja. Se voi muuten olla myös sen takia, minkä takia tuota Skybase on hirveesti tehty. Kun tää raksan limitti ihan vaihtu muutenkin. Niin. Oi, mua ampuu joku. Kuodia, niin... Niiltä saadaan vähän ammuksi. Onks ne botteja? Mä oon nähnyt kosta yhden. Hitto, tää on vaikee! No singolla ampuu mua, selkee! Siitä vaan! Niitä on kunnainen squadi tässä. Ne on kaikki ihan botta. No mutta kun ei mulla perkelee soiko, mä osu täällä burstilla näihin ja ne ampuu mua singolla. En mä tiedä, onks ne botta. Onna. Täällä burstilla on jo, mä vihaan tätä uutta burstia, joka ampuu 3 luotia taas. Miten niistä mukaan joku elossa vielä? Joku lähtenyt karkuun. Täällä mulla on melkein täällä, mitä olit. Me voidaan kyllä varmaan lähteä pikkuhiljaa, mutta nyt on vielä se... Onks täällä vaan yhdet ostoskärryt, kun miten... Se oli kahdet. Okei, hyvä. No kuljettakaa. Mä otin jo ensimmäisen. Mä sain Epic Tactical ja toisen rifti. Tästä mä saan taudet metallit. Näin, mulla on täydet raksat. Ottakaa nyt joku nyt enää ostoskärryt. Tässä. Nyt mua maksimit. Sitten mennään enemmän tonne mapin reunalle päin. Kannattaisko käyttää näitä? Miten tää pystyy lokkaan tän tällä ei silloin? Mikä? Ajattelette tollasia? Mitäs mä ostoskärryt tonne käytetään kuljetta? Ei no nyt niin vaikea tuo. Jaha. No mä en pääsis ensimmäistä askelta tänne. Menis tää joskus käydä rikki just äsken?
ostos hävitä. Joo, toi me, yks, ensin, no niin, meillä on vain yksi ostos kerran. Eka meni jo rikki, kiitos tän teidän hienon luomuksen. No meillä on riftejä, ei sillä ole niin paljon. Joo, joo, tätä on pereseestä. Oliko te, jos te ostos kerran osuu teitä, kuulette foolia täällä, pysykää kaukana musta. Miks pitää tehdä tällänen? Saakille mua ärsyttää mennä. Ota Sakke, oo paikalla, me mennään kapsun kaa ohi. Okei. Okay. Näin. No koska no, kun tää menee suorinta reittiin ylös. No joo, jippii. Tosi kiva kuljettaa tää sinne ylös. Sitten mä edittää. Että vaanti puolas. Tuo se ostoskärry. Eikö kannattaa olla vähän isompi, että me ei tiputa tuo ostoskärry? Meillä on kuulee stormi. Tuo Sakke osaa ajaa kyllä. Joo. Et sä kuule. Tän jälkeen mä oon mestari. Hei! Mä pääsin huipulle! Täältä tullaan! Mä voin viimein rämpätä palloa, okei mua pelottaa. Hei! Että kääntyy tonne sivulle itsellä. Apua! Mä en voi painaa palloa. Tää on pahalta. Mä en voi käyttää palloa, että kääntyy sivulle itsellä. Ei vitsi, tossa näkyy portafortti tossa. Ai okei, okei, varokaa. Tää just osuu tehtyä, kuulette fooli. Rakentakaa isompi platformi. Mä haluan tulla alueelle käyttää minaria. Mä kuolen ihan just, varokaa. Isompi platformi. Noin. Mä jätän tähän. Loistavaa! Mä en tota enää ikinä. Mä jos me... Oi mitu? Älä tynää sitä alas. Mä p***millään vaivalla mä toin ton tänne. Jos me kustaan tänne, me tehdään seuraavassa matsissa rappuset sillä suoralla tavalla. Mä en tota mennä tekemässä enää ikinä uudestaan. Onks me Skylimitissä? 16 jää jäljellä enää. Laitaanko mennä ei meidän kannata mennä eteenpäin. Eiks kannata mennä eteenpäin vaan niinku stormin mukaan? Eikö nimenomaan aina pitää ton stormin mukaan mennä? Joo. Tai niinku stormin. Joo, ota mikäs teidän raksatilanne on? Mulla on täydet. Mulla on, mulla on tiilet ja metallit täydet, mut puuta mulla ei oo yhtä. 500. Joo, ei tää raksasta missään nimessä kiinni. 500-570. Kyllä riittää raksa. Ei, josko ei noin nopeeta. Mä mietinkin sitä jo. Ei tässä on mikään kiire, stormin mukana pitää mennä. Niin jo... Hei, kuka teistä haluaa tulla mun ostoskelujen kanssa, kun me hypätään sinne alas jossain kohta? Kapsu, koska... Kapsu voi mennä. Okei, okay, kapsu pysyy tässä. Koska mä ja Jonsku ei oikeastaan edes voida periaatteessa kuolla. Koska me voidaan ilmalle... Vähän hitaammin. ...mistään nää riftit. Ai, hitaammin. Ei, missä ostoskelujen sä ajat tööttiä? Tööt! Mitä siinä ois? Voiko joku kertoa, mitä voi vastustaa tää haluaa? Älä on noin lähellä tätä ostoskärryä, hipasettekin tähän, niin te löytte kilsan päähän. Ah, ettei näkee. Ei toiminut. Se pitää olla liikkeä sitä ostoskärryä, sitäkin löytte kilsan päähän. Eli... Tossa on se... Eiku on hyvin saakeli, mä luulin, että... Kun mä kuulen noin visuaalissa noin äänet, mä luulin, että tänne ampui jollain... Ota vaan raksa. Aika piinallinen ostoskärry. Se ei tietoinen portafuorti. Elä, miksi? Mä tiedä. Tuo menee golfauto. Tuonne menee golfauto tuonne vuoren päälle. Joo. Mitä näen? Ei, ne näki. Ne näki. Taaksepäin. Kapsutu kyytiin. Kapsu me kyytiin. Ei. Miksi mä heitin? Oh no. Riiperkaa. Pulda. Puhdekaa isompi alue tähän. Isompi alue, isompi ympyrä. Mä en mennä... Ei, vetää perästä. Ei, se on mennyt. Moikka. Ei, vasta riftiin. Okei, okay, kuljetaan, mennään etsiin. Mitä? Missä nostoskärryt on? Tuolla, mennään. Mä haluan kuljettaa. Jonsku. Mä haluan kuljettaa, tuu kyyti. Ei mitä mun rifti. Mennään. Jonsku. Riftiä jälkeen. Mihin Jonsku kuoli? Mä käytin riftiin. Se jäi sinne taivaan. Se ei kattunut mua sen mukaan. Vähän vauhtia! Tässä! Rajata nyt! Nyt! Rajata! Mitä se? Se on L2 kai! Ui! Rajata! Noi! Se ei kuollu. Höh. Boring! Mitä sä annan joskus kusit, häh? Mä heitin portafortin tohon ja ne näki meijät sen takia. HÄÄH! Sunko takia ne näki meijät? Joo, mä ihan läpällä vaan. No, joo, ihan läpällä vaan. Pikku huomio, että taivata. Mä huusin Jonskulle sitä. Tää on Jonskun vika, että tää epäonnistu. Me otetaan mennä uusi yrityskohta. No, toiseksi.
Eka ottakaa pari asetta täältä ja sitten aletaan erään raksa. Granite launcher. Hyvä. Sakke. Tämä on parasta, jos avaa takavarikot noin multa. Heittää sinne alas, kato, heittää sinne alas smokea, niin ei nää ampua meitä. Ei mitään järkeä, se tulee katu siihen, niin... Se on sama asia, että ne paljastuttaa suuresta. Häh? Mutta se kun ne näkee meidät, siis ei Skypeissi toimisi sillä lailla, että sua ei nähtäisi ikinä. Jossain kohtaa sut on pakko nähdä. Tarvitsisi jonkun aseen, millä ampua näitä tyyppejä sitten. Scoopida olisi paras. Jos haluatte vähän aseita tai roskaluutteja täältä, täällä on poikkeja, ketä tohtoo. Mä oon saanut nyt kaks peliä putkeen chestistä Epic Tacticalin. Täällä on toinenkin grappleri jollekin. Tai neljäs. Kapsutarki mun mielestä ainoastaan meistä. Hei, tässä on ostoskärry. Ei tarvita ostoskärry, kaikilla on riftit. Ostoskärry, ei kun ostoskärryllä mennään, se on hauskaa. Tivottautuu ostoskärrylle. Nyt en viere. Me voidaan käyttää niitä seivaamisessa. Ei, kun käytetään ostoskärryä. Me tiputaudutaan ostoskärrypaketin kanssa sinne alas. Mä en auta siinä hommassa mitenkään. Siis me heitetään C4 ostoskärryä ja me tiputaudutaan niitä päälle. Onks kellään muka C4? Mulla. Ei oo. Mennään nyt taaksepäin. Mennään sitten. Me ei varmaan tarvita kuin yhden ostoskärryä, niin tulkaa nyt tänne. Ei meidän tarvi mennä tuon autotemppille. Tässä menee kaksi äijää. Aha. Nää on oikeeta vittyyppejä. Kerakkasi. Tapoon. Nokki. Pinnasi. Olisiko Childi jossa? Missä mun ostoskärryt on? Hei! Mä tiiä, mä vaan... Kapsu on sitä kyydissä. Missä ne on? En mä tiiä. Joku Klaa. On täällä päällä. Saanko meillä mennä kolkautella sinne, kun sinne mahtuis kaikki tiimi, koko tiimi? Mitä? Teetkö voi kustas? Miksi sun puolue? Sinä tyyppe. Oho! Herra Jumala! Älkää haastako. Tapoin. Vähän huono jo. Tappakaa vane. Mä oon myös siellä tonne reunalla. Millä on grapplerit molemmille? No kyyti. Nyt ylöspäin. Nyteny. Alat rakenna jo alku. Toi menee vähän vinoa. No mutta ei. Se on hyvä. Mennään vaan tällä. Noni, jatketaan. Ei kertaa sit ei kertaa jassata. Tämä toimii vaan jos ei jassa. Pelastautukaa sitten! Niin, saatana. No ei sitten, onko paska pelaan sun? Mihin me kuoltiin? Onks se Skylimitti? Mä en kuollu mihinkään. Mä en kuollu veteen! Tulkaa remaa! Oota, mä tuun ylös. Älä tipu! Tää tiputettiin. Mä en siitä tipu tästä. Häh? Mikä tiputettiin? Eikö on se grappleri? Skypeissi. No, uutta pitää alkaa rakentaa, yeah! Hyvin tää meni. Skylimitti tuli ja... Sun piti varoittaa, se oli sun vastuulla. Tää yrittää olla hyvä pelo. Tuu sakke, niin kuin ihan oikein! No, mitä sä vastustajat tän yhtään damagea siitä? Koska se yppäs katolle, en mä nähny mitään. Mut se on sun vieressä, niin mä ajattelin, että no, eikö toi saa järkevä? Mistä tää menee? Kuolempaa, et sä mitään niinku... Tää on niinku tyhmää, jos yritin. Aha. Häh? Ne tulee jo. Heti äijä. Missä? Joo, aa, siellä. Se katolla. Mä oon muuten ihan ykkönen. Asuisi etkö? Kräkkäsi! Yhtä vailla knokki. Se on 30 HP. Knokki toinen. Tuolla juoksettelee yksi. Se on ihan hemmetin lovi. Ai ai ai, no niin sieltä sivusta ammuttiin. Knokki. Sä et kusettanut, Veikko. Kapsu tuo auttaa. Joo, mä otan vähän hiili, kun mä olin ihan... Mä kuulin kävelyä, niin. Se on one shotti. Knokki. Et kusettanut sinäkään. Ei! Oh!
Yes, sir. Näkyy löyty. Tää rekalta päällä. Tää on oikee pelaaja, tää ei botti. Älä puhilta siihen vittu tielle, Jonsku! Tanssiaikaa! Ota, tanssiaikaa! Näin. Ainakin voitto tuli sieltä. Mutta ei ihan onnistunut se. Mulla on nyt vasta 20 tietä, mutta mä en kiinnosta. Mulla on 245. Mennään tonne tekemään Skybase. Mä lähden jo ostoskarilla sinne. On siellä yhden hyvän itemin vielä inventori. Mä tulis ehkä vähän lisää sen osan sulla, vaan löytyis 3 ei oikein riitä tappamaan niitä kaikki. Ai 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 ai! Mun ostoskartti kävi mun kimppuun. ATK, Eiks me ei tätä käytetä? Kaikkihan pahtuu tällä. Niin. Aa, et aate... Mä oon miettinyt koko ajan. Tästä voi rakentaa myös ylös. Niin. Pystyykö tuohon heittää sen osia? Pystyy tietysti. Me tarvitaan vaan lisää sen osia, mut mennä... Tulo kaikki kyyti. Mennään luttiin toi talo, missä mun markkeri on. Siinä katsotaan. Mä toivon, että sieltä löytyy sen osia. Mä tutkin näitä taloja täältä. No, sä haluaisi löytää sen osia. Homperoma. Sä voit kääntää sen vekko taas. Sillä lailla, mennään nyt alueelle. Ui sookeli. Menkää vähän taaksepäin, taaksepäin. Varo! Oota, mä uppaan nää, et noi ei mene rikki. Sit siitä. Eteenpäin. Mä en näe yhtään mitä täällä on puskaat. Mä en näe yhtään mitään mun eteenpäin. Mä oikeesti mä en näe yhtään mitään mun eteen tällä hetkellä. Jumalta. Okei, okay, mä heitän ne kaikki senoset tähän jo, jos ne siis pystyy heittämään tähän. Mun mielestä joo. Mä laitan tohon yhden. Tohon yhden. Ja tohon taakse yhden. Näin. Pystyykö se räjäyttää samalla, kun sä tauton kyydissä? Kyllä sä vaan pystyt osata tuota kakkontilla. Pystyy, mutta sä kuolet siihen. No joo, mutta siellä ei mitään väliä. Niitä vastaiset kuolee. Jos tää toimii täydellisesti, niin tää auto tippuu niiden viereen ja mä pystyn räjäyttämään. Mä en oo varma, onko sitä korjattu, mutta ainakin kun golfauto tuli, niin jos niihin heitti C4-osia, niin ne lähti kuulennolla ja räjähti siihen ilmassa. Hää? Mua pelottaa. Mut tuo tästä mieleen se Minecraftin, onks se Sky... Mikä oli? Mulla tuli ihan liikaa tästä Skyblock-sarjan vipoja, kun Jonsku tippui sillä lailla. Just kun me saatiin jollain 5 tunnin työllä Jonskulle armorit tehtyä, sitten Jonsku vaan tippuu rotkoja ja menettää. No tippuu ekassa niinku tilanteessa, missä voi kuolla. Mm. Ei hitto mua ahistaa toi, jos joku yrittää ampua tota niinku tonne taivaalle. Tota supli. No toi supli tuolla niin kaukana, jos sä katsoo sieltä... Pysähdyin jo saa. Kato tätä stormia, miten tää menee. Tänä on aika paljon matkaa. Ei vitsi, toi menee kauas. Mut meillä on jo... Toivon, ei sitä laika... Meillä on... No, mulla on kaikki. Mulla on käyty... Annoin sulle veikko kaikkia. Joo, ei kukaan heppää autosta pois. Ei vitsi, toi menee just ton vuoren päälle. Ei. Mut ei, mut se on vaan hyvä, koska jos me puhutaan sen vuoren päälle, sellainen on... Ai, meitä ammuta. Ei. Ammutaan. Taidettiin ampua. Joo, ammuta. Tuu kyyti, mennä. Let's go. Mitä? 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 Joku käytti riftin! Mitä? Riftiltä päästään näin. Mitä sä jatku teet? Kaapi! No, mulla on seinäloset. Jonkun pitää ajaa. Kapsu. Sä ajat. Mä räjätän nää seinäloset täällä takakontilla. Noni, me keskellä vihosaan, kun me ihan vilten viereen. Ja mä räjätän nää. Tossa kuuluu, tossa, me ajat tohon. Tuo tyyppi, tuo toi. Tuossa on kaksi ajaa. Siinä ziplinen päädyssä on tyyppi. Aha, voi täällä näin. Siinä. Let's go! Ei siihen, ei yhteen äijään! No mitä sit? Mä kuolen sen takia, että ei. No ei sitten. No räjäytä sitten, no räjäytä sitten. Mä pysty! Ei ne toimi! Häh! Se ei nosti, aha, okei. Okay. Make sense, hei, makes total sense. Nonni. Ja toi jalkapalloskineja. Eli se ei nousia, ei voi räjäyttää, samalla kuin takakontilla. Mutta kyllä ne räjähti, kyllä mä näen, että se räjähti. Se auto räjähti, ei se C4 räjähtänyt. Ei ne toiminut ne seloset. Kyllä se niinku nimenomaan C4 räjähti, mutta auto... Häh? C4 räjähti. Ne arpu sen auton rikki, veikko sen takia se räjähti. Joo, mutta me ei mitään ottaa ostoskärry sen takia, että golfauton takapenkillä ei voi räjähtää ne C4-osia. Ei no ei sitä mä mietin, mä räppäsin 8 kertaa ja mun hahmon kädet on siellä takakontilla, siellä niinku, se pitää kotosta kiinni siellä takakontilla. Ne ei riitä kädet, saatana se ei nouse räjäyttämiseen. Mun kädet on tällä pitää kiinni sitä autosta. Hyvät fysiikat. Häh? Kyllähän se on hyvät fysiikat. Et se voi vittu, ei mulla kolmatta kättä millä räjäyttää C4-osia.
No jos sä toisella kerralla pidät sitten kiinni, eikö sä pidät toisella kerralla? Mä eikö mä pidän molemmilla käsillä sitä golfauton katosta kiinni siellä takapenkillä? Tossa? No ettei tipu, ettei tuu pipiä. Ei mulla ole kolmatta kättä, mitä räjättää seinin losia. Mutta tässä niinku ostoskärryissä sä voit. Ostoskärryissä sä oot, sä oot kaikki jäädet vapaana. En mä en pääse sinne ylös. Mä voin auttaa sua. Ei sitten. Mä oon siettänyt portta portti. En mä kauheasti muuta. Pysäätä ne ostoskärryt tähän. Ootappa, nää. Pitäisikö tönätä vähän sua? Jos sä tönäs. Vauhtia! Jee! Pitäisikö rakentaa metal? Oh no! Oh, tuo fightataan! No ne hajotetaan, se hajotettiin jo! Hei... Joo, hajotettiin. Me kustiin tää. Voi. Oh! Oh, mitä? Mistä hyppäs pois ton kyydistä ostoskärry? Oi sookeli! Kakkonen ja kolmonen ei oo riittänyt. Miksei oo ne riittänyt? Kun ne ei onnistunut no, millään lailla. Mä ollaan niinku tapettu niitä. Lähellä molemmat. Niin lähellä, mutta niinku... Mä vaadin enemmän. Mä mitä tahansa paskaa laitan mun kanavalla. Paskaa. Miks me top 7? Nyt. You know what I want. Tsutsuki ei ollu se mitä mä halusin. Mä oon löytänyt sen enää ollenko. Tossa on Tsutsuki. Koko ajan yritän nettiä, me käydään luttiin vielä jotain paikkoja. Joku toinen aloitti Skybase. Ei varmaan aloittanut missä. Aha! Aloitti. Tiputetaan se, me rikotaan Fortnitein sääntö. Tää on meidän video, ei teijä! Yksi tuolle, joku on vielä alhaalla. Täällä on liian iso ruutuaika, nyt hei. Liikaa kameraa. Kuoli. Tossa on vielä yksi, koska se ei kerennyt ylös. Tää on vielä toinenkin. Joo. Tippuuko se yksi veteen? Tuo on kauheat pullfightit tuolla. Mitäs me äsken, mitä me tehdään täällä Skypeessa ilman, että noin pitää tappaa kyllä ensimmäisenä. Tää on huono ase poraamista. Ei, täällä ei tällä mitään täällä skoopella. No, silläkään ei ollu sellaisia. Riput vaan Veikko äkkiä. Mä en näe sen ketään. Kannattaa varmaan joku uukkari vetää ihan kohta. Joo. Rukoilet näillä ampua tätä näin Skypeessa. Mä buildaan, jos... Eiku siis... Niin, tää sit se näkee ihan. Noin. Hei, mä voin kuljettaa. Let me handle this one. Älä kuole! Ai! Ostaisikö sit kräkkää sut molemmat? Tuu kyyti. No, tää vaan katsoa, että mitä tyyppejä ei tiputtamus meitä. No, tossa vieressä on tyyppejä, tuot ovat otemplissä. No, tossa on jotain botteja, kun botit ei tajua, että... Niin. Oh! Mä heitän nää tässä kohtaa. Mut mä en tiedä, jos sä tiput ostoskärryllä korkealta alas, niin sulla sä tiputtaudut itseällä, sä kuulet fooliin. Ei se ainoa, niin. No mulla on käynyt joka kerta vielä. Mä kysyin sulta Sakke kaksi kertaa ennen kuin me aloitettiin tän videon kuvaamista, että se niin, toimii kyllä. Niin, se, et sä aluksi tiput tosta ostoskärryltä pois, mutta sitten jossain kohtaa sä voit tulla automaattisesti pois ostoskärryn kyydistä. Mä oon yrittänyt varoittaa sitten. No me tehdään sit sillä että jos mä tiputaudun, niin mä keräytän ilmassa ennen kuin mä kuolee fooliin. Ei toi on muuten kaikki raksat mulle, kun mulla on enää 200 vatiilta. Mä oon, että itsellekin jää ihan varmuuden vuoksi pikkosen. Hei, mä tiedän mitä mä teen. Kun mä tiputaudun alas täältä ylhäältä. Supli tulee tohon. Mä voin ihan ilmassakin mun paikka. Ei. No voi ei. Tulee supli tohon viereen. Voit sä jotenkin hieman kääntyä, että päästä pikkusen kauemmaksi. Ei kun se on jo maassa, ei se oo sit mitään. Uff. Se pelasti kuulee. Kuulee stormiin, mä teidän pitää laittaa vähän vauhtia. Kapsuja, sun pitäis vähän mennä. Mulla on metkittejä kyllä oikein. Oota, menkää taakse. Vedän tän pois tästä. Kapsu, tu pois. Kapsu, tu pois. Mä otan tän lattian pois tästä. Oikeastaan tänkin lattia vois vetää pois. Oota. Mun haulikko on siinä. Ei ollu ihan. Ei ees oo. Oikeesti se niinku paras paikka mihin tää on. Tuolla joku point fight on. Ei vittu. Ei katso tänne. No niin, me tiputetaan jo. Tiputetaanko? Tiputettiin. Okei. Tiputettiin jo. Mä lähden tonne alas. Vai tiputettiinko? Tiputettiin. Mä en näe mitään. En mä näe. Ei tiputettu. Ei tiputettu. Mä bugaan toi, että näin. Jossakin näyttää mua. Se näyttää, että meiltä on taas tiputettu. No jäijät näki sen, mut näin halut tiputtaa meitä. Kato, mä näen sen äijän. Se kattelee tänne päin. Ne arvostaa tätä.
Mä sanoin tämän videon alussa, että se on kirjoittamaton sääntö. Fortnitessa, että kai... Nyt sit täällä tulee ne ilonpilaajat kohta, jotka ampuu metalas. No. Mä en tiedä, kuka edes on nyt sitä, että mä en kuole fooliin tän kostuskerran kanssa. Onks sulla vilkuttanut isää muuta? Jotain sellaista? Ei. Mä ajattelin, että sä oot joku OG. Mut jos mä näyttäisin hällään niille, niin sit ne ampuis. Oho! Mulle! Mulla on metalliakin vielä vähän sikana. Mä voin droppaa tää. Mä en kaluilla. Mä voin droppaa mun metallit. Kapsulanto 400. Kaitan metalleisiin. Tuu mitä? Fiksu veto. Se ei kuollu, hyvä. Josku hämää niitä alhaalla. No mä ajattelin, että ei Jonsku... Onks tänä kummallakaan raksaa? Niin siihen eteen, kun vaan voi... Olis Jonskulla kaikki raksat? Oli. Tässä mulla... Oottakaa, mulla on vielä 200. Ja mulla on nää. Mä voin tapata tästä ja tästä. Mä voin ottaa. Mut siinä on... Kyllä nää riittää. Jonsku, sun pitäis fightata niitä. Oi. Okei. Ei! Ampuu. Mä joutan kyytiin. Et ammu sinne. Hei, mä en kuollut tällä kertaa! Mun nostoskäydöt on yhä ehjiä. Näin. Onks ne maassa? On. Ei toi ampu, elä ammu mä! Ei! Mä en voi räjättää mun seinän osia nytte. Mä en halua olla ainoa. Jonsku! Voi vitsi. Oi emmetti. Tuu revaa, missä sä oot? Jonsku, tähän! Pommittaa! Tähän! Mä haluan näyttää mun seinän osit vielä. Se on mun elämäni tapote. Kiitos. Hyvää duunia. Tässä ei niinku mitään kiirettää mitään, mut voitko alkaa revoa? Tossa on tyyppi tossa. Älä nyt kapsu mene poispäin, että ne... Se on tossa ihan vieressä, Se ei nää! Miten se ei nää? Se meni ohitte! Se on sokea! Se meni ohitte! Nyt se on... Mä räätin mun sen nouset, mä en säästä ne niitä pidempään. Ui! Aaaa! Mulla on raksaa, mä unohdin! Toinen tulee. Knokki! Katoa. En saatu, siis se on ihan liian hienoa ajatellakseen, että päästis ilman, että ne huomaa sua niitten yläpuolella ja tiputtaa jonkun satana ostoskärmiten niskaa, jos saisi seinä osia. Pitäis olla toi Stormikin ihan täydellinen. Joo, siihen tarvitaan paljon tuuria, mutta jos te katsojat haluatte tälle jatkoon, niin jatkoa, missä me yritetään uudestaan tehdä Skybasea, niin laittakaa tykkäystä ja laittakaa kommenttia, että haluatte jatkoa, koska tämän tekeminen oli sekä ärsyttävää että ihan hauskaa, koska mä en tämmöstä Fortnite-videota ikinä tehnyt. Mutta joo. Tässä on nyt tunti 46 minuuttia kuvattu, mä en tiedä kuinka pitkä video teille tulee, mutta mulla on aika paljon editoitavaa tässä, joo. Mut joo. Hetkinen, paljoks? Tunti 46 minuuttia on kuvattu. Aha, vähemmän kuin mä luulin. No. Mutta sen joo, siinä oli tää Fortnite-video. Laittakaa tällä videolla tykkäystä, laittakaa mun kanava, mulla on muuten silmasta, ja me nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä, ja siihen asti se on... Hei! Moikka! Moikka!